No niin, Hannu. Täällä ollaan nyt Helsingin urheilutalolla ja edessä on Wattbiken 10 000 metriä sarja yli 70-vuotiaat. Näinhän se oli. Näinhän se on, joo. Tässä 70-vuotiaana täytyy vielä koittaa jotain tehdä kuntonsa eteen. Ja tällaiset Wattbike-kisat ja yleensäkin kisat mulla on niin kuin aika mukavia tämmöisiä motivaatiotekijöitä, joilla saa niin kuin harjoiteltua. Minkälaisin tavoitteisiin lähdet nyt tähän kilpailuun mukaan? Tietysti tämmöinen perinteinen urheilija vastaus olisi, että teen parhaani ja katso mihin se riittää, mutta kyllä kai tuommoinen joku 17 minuuttia siihen kymppiin, jos sen alle menee, niin olen varsin tyytyväinen. Ja täytyy kyllä katsoa, että eilinen ampumahiihtoon tutustuminen saattaa hiukan painaa vielä jaloissa. Välein, kun näitä tekee, niin kyllä se vanhankin miehen kuntoon saattaa jollain tavalla nostaa. Tämä on aina silloin täällä, ei kovia harjoituksia viikoittain, mutta kuitenkin. Ja mä näkisin niin, että monikin kun lähtee keväällä Majorkalla, niin kuntoilijoista niin ajaa aivan liian lujaa. Itse lenkkinsä siihen kuntoon. Kuntoon se nähdään, että ensimmäiset lenkit pitäisi ajaa varsin rauhallisesti ja totutella. Ehkä leiriin joku tuommoinen yksi viikko on kovempi harjoitus, mutta muuten vielä peruskunto. Se on kuitenkin niin aikaisin keväällä, eikä ole kellään vielä sitä pohjakuntoa. Mutta äkkiä tuommoinen kokonaisrasitus tulee siihen, että ei palautakaan kahden viikon leiriä. Näin se vaan menee.